Muhammad Ali on aina ajankohtainen. Hän on yksi Yhdysvaltain 1900-luvun merkittävimmistä kulttuurihahmoista. Hänhän tuli tunnetuksi ensin raskaan sarjan maailmanmestarina, mutta sitten sai maailmanlaajuista mainetta kieltäydyttyään Vietnamin sodasta. Ja hänestä tuli myös tällainen kansalaisoikeusliikkeen julkinen kasvo Yhdysvalloissa ja muualla maailmassa. Hänen kuoltuaan kesällä 2016 hänen perintönsä tuli uudelleen pinnalle ja tutkijat alkoivat kysyä, mikä hänen merkityksensä on maailmanlaajuisesti ja mitkä kaikki valtasuhteet kytkeytyvät hänen urheiluuraansa ja persoonaansa.